Mitsubishi on tuonut taas Suomeenkin pikkuauton. Viime aikoinahan Mitsun myynti Suomessa on keskittynyt ASX:ään, eli tällaiseen katumaasturityyppiseen tuotteeseen, mutta nyt on palattu taas niille markkinoille, joilla Colt ennen kaikkea ja myöskin Lancer takavuosina oli hyvinkin tuttuja suomalaisillekin. Spacestar on hinnastossa yhtenä perusversiona, eli yhdellä varustetasolla ja yhdellä moottorilla, joka on 1,2-litrainen bensiinimoottori, 80 heppaa. Vaihteiston voi valita joko manuaalista viisivaihteisesta tai sitten tällaisesta variaattorityyppisestä CVT-vaihteistosta. Hintaero on noin 1 600 €, eli tämän CVT:n hinta lisä. Varustetasoja siis vain yksi. 5 ovea. Ja sisänäkymät tällaiset. Pikkuautomainen voisi sanoa, hyvin muovinenkin. Toisaalta erittäin selkeä ja toimiva, riittävän isot ja selkeät kytkimet. Helppo käyttöinen, helppo omaksua. Kevyttäminen vaihteisto, selkeä mittaristo. Nopeusmittari tietysti pääosassa, ei erikseen jäädytysnesteen lämpötilaa. Polttonesteen määrämittari on aika karkea jakoinen, mutta sillä kyllä pärjää. Ja sitten niin kuin tuossa oikeassa reunassa näkyy tällainen suhteellisen kookas taloudellisen ajon mittaripaneeli, eli tällaisia vihreitä ja oranssivärisiä LED-valoja, jotka sitten syttyy ja sammuu sen mukaan, miten taloudellisesti ajat. Istuimet erittäin pehmeät, aika miedosti muotoilut, tukee kuitenkin jonkun verran. Korkeussäätö on, se vaikuttaa tosin aika lailla myöskin tuohon istuintyynyn kallistuskulmaan. Takaistuin on ainakin istuun osaltaan erittäin levymäinen, mutta tila siellä on ihan mukavasti. 180 senttinen kaveri tuossa edessä istuu, niin samanlainen mahtuu taakse ihan hyvin. Polville on oikeastaan tosi hyvin tilaa, samoin jalkaterille. Ja pääntilatkin on sellaista, että pää ei ota kattoon kiinni. Ja katsotaan vielä tavaratiloja. Pikkuautomainen tavaratila, eli syvä, nostokorkeutta oli 20 senttiä. Mut tila on ihan asiallisesti tämän kokoiseen autoon. Sen sijaan kuorman kiinnityslenkkejä ei löydy ensimmäistäkään. Tavaratilan laajentaminen sujuu sillä perinteisellä 60-40 jaolla ja sitten tuolla lattian alla on vielä aika reilusti lisätilaa.